Rippileirillä käsiteltiin 10 käskyä. Eräs nuorista huomasi, että niistä löytyvät ohjeet oikeastaan kaikkia ihmiselämän tärkeitä asioita varten. Onkohan mikään tärkeä asia jäänyt käskyjen ulkopuolelle? Tätä mietittiin yhdessä. Pitäisikö käskyihin lisätä jotakin? Siinäpä olikin mietittävää. Ihan helposti ei sellaista asiaa tuntunut löytyvän. Lopulta erään nuoren ilme kirkastui. Hei, 10 käskyssähän ei puhuta mitään luonnonsuojelusta. Tätä jäätiinkin pohtimaan. Ihan totta, niihin pitäisi lisätä vielä, että suojele maata, ilmakehää, vesiä ja eläimiä. Miten näin tärkeä asia on voinut unohtua Jumalalta ihan kokonaan? Tätä hämmästeltiin. Tämä oli äärettömän hyvä huomio, mutta tämän jälkeen mietittiin, mitä luimmekaan äsken luomiskertomuksesta. Olisiko siinä mainittu jotain näihin asioihin liittyvää? Nyt piti kaivella muistilokeroita ja selata Raamattua. Pian asiaan liittyvä kohta löytyikin. Ja monta kättä nousi ylös. Jumala antoi ihmiselle tehtäväksi viljellä ja varjella maata. Tämä löydettiin. Varjeleminenhan on samaa kuin suojeleminen. Kyllä Jumala varmaan tarkoitti koko maapalloa, vesiä, eläimiä ja ilmaakin. Koko Jumalan luoma luonto annettiin ihmisen hoidettavaksi. Jumala tahtoi, että ihmiset hoitaisivat maailmaa sopusoinnussa niiden lakien kanssa, jotka maailmassa vaikuttavat. Tämä käsky annettiin siis jo ennen muita käskyjä. 10 käskyssä Jumala antaa ohjeet vain siitä, miten ihmisen tulee suhtautua toisiin ihmisiin ja Jumalaan. Jos ihminen pyrkii noudattamaan niitä, hän suhtautuu varmasti vastuullisesti myös luontoon ja eläimiin.
Rakas Jumala, kiitos, että olet antanut meille käskyt, joita noudattamalla kaikilla on helpompi elää. Suojele ja varjele meitä jokaisena elämämme päivänä. Sinun nimessäsi. Aamen.